Leevillä on toive. Saamelaistaustainen nuori toivoisi lisää saamenkielistä luettavaa. Ei ole oikein hyviä kirjoja käännetty. Niitä jotain pienten lasten kirjoja, ei just mitään, mitä niin mielellään lukisi. Ei tule oikeasti mieleen kuin yksi kirja, jota mä olisin niin mielelläni lukenut. Jeff Kinnin Neropatin päiväkirjasarja on mun yksi lempikirjasarjoista ja sen ensimmäinen osa käännettiin saameksi tuossa marraskuu-lokakuu paikkeilla. Saamelaisuudessa oma kieli on tärkeässä roolissa. Sen tietää myös Iivar Niilas. Se on hieno kieli ja mun mielestä se on mulle tärkeä. Okta, kuokte, kolma, neljä, vihta. Kuuta, tietä, käyti, otsiloki. Joka vuosi 6. helmikuuta vietetään saamelaisuuden päivää. Tuhansia vuosia sitten pohjoisen Suomen, Norjan, Ruotsin ja Venäjän alueelle asettuneet saamelaiset ovat Euroopan ainoa virallinen alkuperäiskansa. Nykyisin saamelaisia on Suomessa noin 10 000 ja heitä asuu eri puolilla Suomea. Tapasimme Helsingin Pasilan koulussa saamelaisluokalla opiskelevia lapsia. Heillekin 4 valtion alueelle levittäytyvä Saamenmaa pohjoisessa on tärkeä paikka. Mun mummi asuu siellä toisessa päässä Suomea, siellä Nuorkamissa. Mun ukki on tosi hyvä kalastamaan. Joka päivä se tekee jotain. Meillä on siellä mökki, mä käyn mun vaari oli lohikuningas. Silloin syksyisin käydään tuolla hirvenpyynnissä. Pari kertaa on käynyt. En mä muista missä mä oon siellä käynyt. Seuraavat paikkakunnat on tullut koluttua Lapista. Rovaniemi, Sodankylä, Inari, Ivalo, Utsjoki, Nuorgami ja Taana. Se maasto on jotakin tosi kaunis ja paljon lunta. Mä tykkään lumesta.